Laitan tuos videon siitä, kun se Jumaraavan kanssa ottiin sitä yhteistyötä, niin siellä jotkut ruppee kitisemme, että oletko sinä myynyt itsesi? Minkä takia sinä pottu mainostat? Minähän mainostan omalla kanavalla vaikka naapurin Irman paskapökälet, jos minä haluan. Enkä, että minä nyt sitä kelttä lupia ruppe perkele kyselemme, että mitä minä tällä kanavalla tien. Ja näilläkin yhteistyöjutulla, mitä minä olen tehnyt kaikkeni, niin niillä on fanille, sinne on 300 tarroa lähtenyt maailmalle, niin sitten kitistää vuo. Minkä takia sinä voit? Ihmiset ymmärrätte tätä.